No niin, ja kello on tullut 12, eli on lauantain kohtamispaikan aika meille täällä paikalla kirjailija Noora Kunnas. Ja häntä haastattelee Mirkka Lappalainen uutisteoksesta Koiramäen Suomen historia. Tervetuloa akateemisen kohtaamispaikalle ja olkaa hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Ja tämähän on minulle suuri kunnia, vaikka mä olen täällä kohtaamispaikalla joitakin kertoja aikaisemmin ollut, niin koskaan aiemmin en ole päässyt haastattelemaan lapsuuteni sankaria, joka tässä tapaa aikaa, jota nykyään tunnetaan aika huonosti ja opettaa koulussakin aika vähän. No nyt ensimmäiseksi voisin kysyä, miten tämä kirja suuntautui nimenomaan tähän aikaan ja sitten vielä, miksi tämä on omistettu Nuijasodan sankareille? Tuolta tuli niin monta juttua mieleen tuossa sun alustuksessa, kauniin alustuksesi aikana, että mä lähdin vielä kauempaa liikkeelle. Mitä varten, siis Koiramäki, mä mietin tuossa kun mä lähdin tässä autolla, että tulin autolla tänne päin, niin että kyllä mä olin 29-vuotias, silloin mä tein sen Koiramäen talossa, kun olin 28-29. Mä ajattelin, että kyllä mä olin ollut hullun rohkea ja röyhkeä, että mä olen ollut tekemään sellaista kirjaa.